翻译啊，汤圆，主要是大概在团团圆的，个个杯黑没有。我要记得了，可以点的给啥了？你有没有呢？现在买到对的呀。啊，哒哒，yksi汤圆。汤on niin se. Ei, tang se on keito. Tang se on makea. Tang. Tuli vähän ruskeaa. Tuli tavallaan tangbaozi. Se voi olla tangbaozi. Mulla sai niin vähän puhuntia sanoa, että niin hyvä. Niin on. Hyvä kuulla. Sitä tehdään tämmöinen, laitetaan siihen. Joo, sekin on hyvä. Jolie 已经等不及了，她想要尝一下茅台。Niin se on avamaton pullo niin. Joo, Kiinan uusi vuosi, mutta me oli unohtaa. Laitetaan silloin oli liian paljon kaikenlaista. Ihan miellyttävä tuoksukin. Saat haistaa. 我从小就喜欢吃汤。 Myönnä sitä nenään. 把这个碗放这，他们说是不是要拿这个碗来装那个白酒？芬兰传统的糕点，芬兰的一个诗人，这个应该是他老婆喜欢做的一个这个糕点。茅台走起，未成年人不能喝酒啊，成年人可以喝。那我大碗里面，烟的ja Joonas, tiedätkö miten te pitää juoda? Pitääkö mä juon niinku mukaan näin? Niin. Okei. Miten me tehdään? On, just näin. 交杯酒哦。 Toinen on päällä. No niin, Jaakki se jutsikin, ottakapa tekijäpankan vieraan. Sitä juonuttaa. Eikö siinä ole siinä on vettä valmis. Ei mitään vettä. Aika vähän, miksi ei oli täysikuppi? Puoli tää on. Kato kuinka vähän. No sitä on Jaakiksessa on tapana nyt kupit täällä. Niin. Ristiin juo. Kamperi. Meillä luonnistuu hyvin. Ei se olisi niin pahaa, kun mä muistin. Alkoholaa ei voinut juoda ollenkaan. Mistä se johtui? Joonaksen perheelle hyvää sitten kiitos. Kiitos kun kokea. Näin ja käyttää huulilla mukaan aivan niin kuin Se on läpinä. Sitten se kun aina kaajetaan lisää. Niinku maapähkinä vai mikä toi on? Se on mantelirouhe. Manteli, joo. Siinä on neilikkaa ja kaneli. Ai perinteessä murennetaan manna ja kukat. Joo. Tämä ei ole semmoista. Niin on. Ne on kyllä hyviä nämä. Joo, kyllä tykkään sitäkin. Joo. Kaikki, jotka mammista tykkää. Sitä mä menen ottaa. Siellä on tämmöstä 53 volttista. Sama lyö kuin viikko sitten. Tahmariisijauho. Tammariisia ja Joo. Ja kun mulle tulee tämä spontaani reaktio, kun heti kun ottaa jotakin näin, niin mulla on kädet, nyt mulla on kädet ihan kuumat. Aivan kuumat kädet. Ihan vaan noin vähän. Niin heti jo. Paljonko tässä on voltteja? Mä no se selittääkin. Julita, 读一下这个。不认识拼音怎么办？哟，oikein. Chuajonjon. On oikein. Ei kai. On. On. Ei sulla on lahkeaska ovi Kiinaa. Kokeiletaan, miten saa lukea nämä kaksi. Ihan epäilyä. Kuunnellut. Ding dung dung. Syö jongbung. Lisää riisiviinaa. Syö muun sulaa. Ding dong dong. Onko se kuuli? Chuajonjon. Ping dung dun. Aika hyvä. Shu yong yong. 雪融融。 Long long. Ja Kiinassa se on vähän haasteellinen se asia tuolla se päällä, mitä se äänitään. Ping. Ping. Jossa on se niinku... Ping. Onko tämä niinku ylöspäin, kun sun... Niin. Syö. Rong rong. Long long. Syö long long. Joo. Eikö niinku ne Kiinan nämä olympiamaskotit? Joo, heidän nimi. Ping dung dung. Se on se... Oli tuo pan. Long long. On sitten tämä Super, miten jännä sana. Ai voi. Oletko tuutsa? Tuolla on maha. Mäkin haluan heiluttaa tuommoista Tervetuloa Juskuksen sylillä.
还热，也能喝点白酒就热成了这个样子。 Tämä oli se kesälumpialaisiin tehty tämä stadioni. On. Vissiin Xi Jinping on vissiin tuossa tämä olympiakomitean nuori poika, joka se soittaa Hän oli just sanonut. Bird's Nest. Joo, hän sanoi tää eka niinku jäljistä tai monekia. Se on kulunut 50 vuotta sitten, kun Suomessa oli olympia. Pelkonen tuo siis kuule tuo Mars. Haastatelevat, he oli kota yksi pausa, aika syödä. Se oli kyllä pienestä kiinni, että ne olisi mennyt erikseen ja silloin kun armeijasta pääsi. Mä kävin ne kansainväliset valmistelut. Ai jaa, Suomessa. Urheilija tänne talvi. No tietenkin Niskanen Iivohan saata siellä olympiakultaakin siitä. Otti pronssia kanssa. Ne on se sama mies. Kerttu Niskanen on hänen siskona, niin Kerttu oli 33 ja Iivo Urheilun pelkyyden. vanhin on Katri Niskanen ja hänhän on muotisuunnitelija. Ai jaa, Suomen lippu, jee. Tätä niin sypöydetään niinku pingviini. Teiltä oikein tehty. Ja Finland. Jalkapalloa näin, niin mitä painikoulu? 三个小娃们开心，弟弟在路上。 Julius, mene tonne tanssilla, ei penkin päällä. Täällä tulee pizza. Mene tonne tanssilla. Älä mene sinne väliin. Syra sanoi joskus näyttää niinku Leonardo DiCaprio. Okei. Ja Nicole Kidman on sitten. Ja sä on Nicole Kidman. sä naurasit yhdessä. Muistaako Jenna mitä kun viimeinen pitää sanoa? Joo. Sano vaan Julita. Se itse Oh. Moi moi. Lähdetään seuraavaan. Oh, Lukas sanoi hei hei. Kiitoksia. Hei hei.